oh boy, I never had this kind of job before. This is a shit job. I can oh, it's so dark. Oh yeah. And shit. Oh. My name is Helinä. It's amazing how much money you can get. Money! Hey! You're so rich! What can I do? Who is this? Oh. Oh. Here I come again. Because there's a mess. Do you know my name is Helinä? As I'm from Seiska. Se on riisunut tänne näitä retkujaan. Jättänyt. Mulle oli jättänyt nämä retkunsa. Oho. Aika tuhtii on ollut sisällys. Joku, katohan vaan joku vanha akka, jonka alushame on jäännynnä. Mikä lie tarkoitus tälläkin? Mutta niin mä oon vaan siivooja.